hän antaa mulle sitä, että jos mä tiedän, että tuo helpotuksen aika nopeasti ja suht kivuttomasti, mutta ehkä täyttää mun elimistön antibiooteilla, mutta jos mä en tarpeeksi tiedä siitä toisesta, enkä mä ehkä usko tarpeeksi, niin kyllä mä punnitsen aika vakavasti sit niiden välillä. Niin, vaikuttaa siltä, että suomalaisiin tehoaa enemmän vielä tämä nykyaikainen lääketiede. Meillä on täällä vieraana Sadun hoitaja, eli Valentina. Tervetuloa. Energioita katsellaan tässä ja sitten meillä on täällä kääntäjä Tamara. Koska minun simultaanitulkkaukseni viime kerralla oli kuulemma hieman arveluttavaa, niin me päätettiin sitten venäjän kieli ei ehkä suju tässä vaiheessa vielä niin hyvin. Millä tavoin teit diagnoosin Sadulle? Каким образом ты делаешь диагностику Саду? Путем беседы. Мы сидели, разговаривали. Во время разговора я просматриваю биополе человека. И диагностику я делаю при помощи яснослышания, ясновидения и понимания. Может быть, это еще и интуиции. Валентина keskustele potilaan kanssa, tai siis tällä kerralla Sadun kanssa. Ja hän sitten tekee diagnostiikka selvä kuulon kautta, selvän näön kautta, sitten ymmärtämisen kautta ja keskustelee potilaan kanssa. Mitä tämä tarkoittaa, tämä selvä näkö tai selvä kuulo? Mitä se on konkreettisesti? Что значит ясновидение, яснослышание? Что это конкретно? Ясновидение это примерно то же самое, что рентген. Se on melkein selvän näkö, se on melkein sama kuin röntgeni. Яснослышание это вокруг оболочки человека есть квантовое поле и там как бы записано. Как на грампластинку. Ja selvä kuulo, se on suuren piirtein sen, että ihmisen ympäri on sellainen kenttä, ihan kun se on joku äänitetty. Ja sitten hän kuulee just sitä. Eli hän pystyy tavallaan, ilmeisesti voimme käyttää sanaa aura tässäkin tapauksessa. Niin hän... Можно так сказать тоже. Я смотрю причину, что человека привело. Какая причина его болезни, его настроения, его жизни? Voi sanoa näin myös aurasta, hän katsoo myös. Ja hän katsoo, että miksi ihminen tulee, että mikä syy ja mikä on hänen mieli. Ja syy on, se on, sairaalan syy, se on kaikkein tärkeä. Eli niin kuin tuossa aikaisemmin jo todettiin, niin tähän liittyy aika pitkälle ilmeisesti ihan täysin psykologinen työ myöskin. Eli tämä ihmisen kuunteleminen ja ongelmien ymmärtäminen. Ты как работаешь тоже как психолог, и важно очень слушать пациента. Да, обязательно. Я очень много разговариваю. Тут такая санайка палюн, хенайка палюн пуху по телам канса. Тоса куванаухоса тули тämmöinen kommentti, että siinä vaiheessa kun on syöpä, niin voisi ehkä jo kääntyä tämmöisen parantajan puoleen. Onko jotain tautia, mitä Valentina ei pysty parantamaan? Есть ли какие-нибудь заболевания, которые ты не можешь вылечить? Это чисто индивидуально, с каждым человеком работа идет не одинаковая. Не всем людям я могу помочь, к сожалению. Но все, что я могу сделать, я делаю. Я не лечу СПИД, пока не имею права лечить. Se on aika henkilökohtainen juttu. Jokaisen kanssa se on joku individuaalista. Ja esimerkiksi mitä hän ei voi parantaa, se on AIDS. Hänellä ei ole lupaa vielä parantaa tätä sairautta. Tuossa me käytiin Valentinan vastaanotolla, sä muun muassa lauloit ja lähetit parantavaa energiaa laulun välityksellä. Sanoit myöskin silloin, että astma on protesti, varsinkin jos se esiintyy lapsella. Когда они были у нас, ты, значит, тогда пела и показывала, как ты лечишь, и говорила, что, например, астма – это своеобразный протест у детей. Это обычно внедряется чужая энергетика. Астма – это какой-то вирус, энергетика. Дети астматики всегда как бы отвечают за все. Они имеют большую ответственность. Очень переживают, если что-то не сделали взрослые или они сами. Tavallisesti lapsilla, lapset, joilla on astma, he ovat aika vastuulliset. He aina hermostuvat ja aika huolehtivat, jos vanhemmat eivät tehneet jotain, mitä heidän pitäisi tehdä. Kiitos.
Satu, sä kerroit mulle, että sä oot joskus aikoinaan tullut uskoon. Sit sä oot kokeillut homeopatiaa, elävää ravintoa, nyt bioenergiaa, eli hörhyily sinne ja tänne. Sit tuttavat kertoo, että Satu Silvo on kova tämmönen vaihtoehtohoitojen evankelista jumppasalien takahuoneissa ja muualla. Miksi tää asia on sulle niin tärkeä? Ai jaa. Eikö se on musta mielenkiintoista se, että niin kuin mä sanoin, että ihminen on henkinen kokonaisuus. Ei ole olemassa jotain niin kuin yhtä totuutta. Et mä oon niin kuin kysynyt sitä ihan, että niin kuin, että koska mulla on kerran yhteys kaikkivaltiaaseen ja jokainen rukoilee, ketkä uskoo tai haluaa rukoilla. Ja sitten puhutaan siitä, että kaikki tämä usein uskovat ihmiset sanoo, että tämä vaihtoehto hoitaminen, että se on kaikki saatanasta ja pahasta. Jos mä oon kerran niin kuin kokenut sen uskon tien, ja se on sieltä nuoruuden ja seurakunnan usein vähän pelolla aiheutettua uskoon tulemista, niin mä oon siis niin kuin tietoisesti kysynyt, että meille on luvattu, jos uskotaan Raamattuun kristinuskon mukaan, niin sitten on luvattu, että vastaukset tulee. Jos mä rukoilen ja pyydän, että osoita mulle, että tämä kaikki on pahasta, että tässä nyt saatana pyörii ympärille, osoita se. Ja mulle ei ole osoitettu sitä, vaan päinvastoin. Mua on johdotettu tietoisesti eteenpäin koko ajan. Ja mä en koe ollenkaan, että mä pomppisin paikasta toiseen ja löysin korttia ja välillä sitä ja tätä. Että kyllä se on hyvin niin kuin tietoista. Niin jollakin lailla menen tietoisesti eteenpäin, enkä niin kuin näin. Niin kuin ennen kuin mennään katkolle, mä olisin vielä kysynyt tästä. Sä oot käynyt tällaisen 50 tunnin parantajakurssin. Valentina Luona, osaatko sä nyt itse tohtoroida sitten? No lapsia ja miestä ja sukua niin. Ja no mulla oikeastaan, että Valentinakin voi jotain sanoa, jos näkee, mutta että mulla on käynyt tämmöisiä parantamiskokemuksia itselle muutamia kertoja aikaisemmin. Mä en oikeastaan tiedä edes niin kuin, että mitä se tarkoittaa. Mä vaan toimin niin ja sitten tapahtui paranemista. Ja nyt kun mä kävin kurssilla, niin mä entistä enemmän oon, mä huomaan, että se vastuu on niin suuri ihmisellä ja että ihminen voi olla parantaja. Sen täytyy olla niin tietoinen siitä itsestään, kuka on. Et oikeastaan mä oon kiinnostuneempi siitä, että mä selvitän itselleni sen, että miksi mä oon täällä. Ja niin kuin hoidan läheiset ja rakkaani niin kuin kuntoon. Mutta se on niin kuin vielä henkistä enemmän kuin sitä, että mä rupesin parantamaan. Kiitoksia. Kiitoksia, Satu. Niin, meillä on jäljellä vielä puhepostin purku. Sitten meillä on täällä mountainbikkailua ja sukkausvinkki. Kaikkea tätä ihanaa on luvassa vielä. Kenen pitkän aikaa. Saadaan lainaksi. Kiitoksia kaikille.